Tän pääsee tuosta nyt nousemaan. Tulin tähän mökille nyt tuolta. Tässä vähän ruvetaan vähän siivoilla ja laittaa paikkoja kuntoon. Kala poskahti tuossa. Säikö tuossa? Nyt ne kuulee kuulemassa kuuntelemaan. Antukaa sinne tuli nyt. Tässä pitää nyt kuiskata, kun joku on viestissä konsa. Ei tässä sen kummempaa tavalla. Mä tuonne auttamassa. Normia tässä. Tämmöistä. On täällä lauantapäivä. Nyt 11. päivä, mikä se nyt on? Iltapäivä, kello on siinä vähän yli yksi. Piru lämmin, 25 astetta varjoa. Lämpötila. Oikein kesäinen päivä. Ei tässä muuta tällä kertaa. Sitten tulee tänne päin. Vieläkään minun hiipanneet. On mahtavaa, kun ne lähtee tästä nousukiitoon. Siinä siivet lyö komiosta. Laskeutuminenkin aika hieno näkyy. Voi vetä sen muuta tällä kertaa. Palataan. Moi.